Laukan moottorimiehet tarjoaa monipuolisesti harrastusmahdollisuuksia autourheilun parissa. Tänään lähdetään Kiintona liikkeelle -sarjassa tutustumaan heidän toimintaansa. Tervetuloa mukaan. Minkälaista toimintaa Laukan moottorimiehillä on? No, Laukan moottorimiehillähän on rallijaosto, mikä pyörii, ja sitten on karttinkia, eli mikroautoilua tälleen kansankielellä, ja RC-autoilu, eli radio-ohjattavia autoja. Ja jonkun verran löytyy jokkiksen harrastajia, eli joka on myös luokan kilpailijoita. Ja tänä päivänä on tuolla rata-autoilussakin yksi semmoinen kaveri, mikä ihan SM-tasolla pärjäilee. Siinä tärkeämpi. No, mitä muuta voisit sitten kertoa Laukaan moottorimiesten toiminnasta? Laukaan moottorimiehet on perustettu vuonna 1967. Alussa oli moottorikelkka, kilpailuita, autosuunnistusta muun muassa. Minkälaista toimintaa teillä tänä päivänä on? No, tänä päivänä on karttinkia, aika paljon harrastaa porukka, eli pidetään kerhoiltoja ja ajoiltoja. Ralliharjoituksia pyritään saamaan keskitytysti tehtyä. Tietenkin ollaan mukana kaikissa tapahtumissa, messuilla, ja pyritään saamaan porukka pois tuolta kadulta ja harrastamaan. Ja teillä oli tosiaan monia eri lajeja, mitä pystyy sitten teidän riveissä harrastamaan. Niin mitenkä löytyy harrastuspaikkoja täältä Laukaan tai Jyväskylän seudulta? Harrastuspaikkoja löytyy Laukaan seudulta aika hyvin. Eli Lievestuorella on karttingrata, ihan ulkorata, aivan loistava. Ja sitten löytyy Jyväskylän paviljongista löytyy sisärata. Eli karttingia pystyy harrastamaan sekä kesällä että talvella. Ja no, rallitiethän legendaarisia tietenkin, kun Laukaassa ollaan, eli kunhan niitä vaan saataisiin käyttöön, niin rallia päästään kyllä harjoittelemaan. Ja sitten tuossa Laukaan satamassa on RC-rata, eli ulkorataa, ja se on kyllä ihan Suomen hienoimpia ratoja. Minkälaista toimintaa teillä sitten on noin niin kuin viikoittain? Sanotaan näin, että jaosto toimii vähän kausiluonteisesti, eli karting on tietenkin kesällä ykkösjuttu heillä, ja varsinaisesti ei seurana toimita silleen, vaan jaosto toimii keskenään ja sitten nidotaan niitä tässä muun muassa hallituksen kokouksessa sitten yhteen ja jaetaan rahaa, jos sitä on mitään jakaa. No, kuinka paljon Laukaan moottorimiehillä sitten on jäseniä? Laukaan moottorimiehiä on tällä hetkellä noin 240, eli ihan ollaan iso seura, ja siellä on ollut viime vuodet sitä samaa, eli siinä pyöritään kahden puolensaan tietämällä. Minkä ikäisiä teidän harrastajat sitten on? No, harrastajat ikäjakauma on oikeastaan ihan vauvasta vaariin, eli siinä on ihan alakoululaisista ja alle kouluikäisistäkin junnuista, niin aina sinne eläkkeellä oleviin, sanotaan näin. Että. Mitkä on suosittuja harrastuksia tuolla alakoululaisten joukossa? No, kyllä se ehdottomasti on se karttingi, että sitähän haluaa. Kaikki haluaa olla Kimi Räikkösiä joskus. Ja se on aika hyvin sinne juuri osoitettu heidän ikäisilleen se laji, että sitä on helppo ja hyvä harrastaa sen ikäisen. Minkälaisia vaatimuksia karttingin harrastukseen sitten muuten on? Sitten kun ruvetaan kilpailemaan, niin seuran jäsenyys, lisenssivaatimukset ja tietenkin kaikki varusteet ja kalustohankinnat on, mutta esimerkiksi kerhoiltaan pääsee hyvin tutustumaan, vai ei tarvitse olla edes seuran jäsenkään, niin pääsee tutustumaan, että onko se laji omaansa, ja sen jälkeen sitten liittyä seuraan ja hommata sitten siitä kaikki tarvittavat vermeet sen jälkeen. Ei tarvitse ostaa sikaa säkissä niin sanotusti. Mitenkä sitten, jos haluaa lähteä lajia harrastamaan, niin mikä se reitti sitten olisi? Kyllä minä ainakin suosittelisin, että käy vaikka seuran nettisivuilla ja sieltä löytyy tietoja, ja ottaa jaosjohtajan esimerkiksi yhteyttä tai käy tutustumassa kerhoilloissa tosiaan lajiin ja kyselee siellä, niin varmasti apua saa ja pääsee eteenpäin. No, missä on ollut mahdollista vuosien varrella nähdä Laukaan moottorimiehiä? No, Laukaan moottorimiehiä muun muassa, olikohan vuonna 1990, niin on voitettu kartingissa Euroopan mestaruus muun muassa. Kansallisella tasolla rallissahan on moottorimiehet menestynyt erinomaisesti, mutta kyllä varmastikin suurin koko Laukalle ja Laukaan moottorimiehille on tuo Kankkusen Juha, eli Juha on meidän seuran miehiä, ja kaikki varmasti tuntee hänen merittinsä tuolla maailmalla rallin parissa. Onko Juha Kankkusen tie täällä Laukaassa sitten teille sellaista pyhää aluetta? No, sanotaan kyllä, Juha Kankkusen tietä ajetaan, mutta ajetaan aina siirtymän nopeutta, kun mennään, että kilpaa ruvetaan ajamaan vasta sitten Kankkusen tien jälkeen.
mitä sanoisit sellaiselle henkilölle, kuka vielä miettii, että lähtisikö mukaan harrastamaan autourheilua? No siihen ei voi muuta sanoa kuin, että älä mieti, että ei muuta kuin kokeilemaan vaan, että tämä on tosi hieno harrastus. Täällä on hieno porukka, pääsee siihen omaan sakkiinsa sisään tosi helposti ja varmasti autetaan, ei tarvitse aina könytä kaikkia niitä vaikeita paikkoja, että voidaan neuvoa, että pääsee vähän hyppimään uralla eteenpäin, jos haluaa näin. Tällä hetkellä ollaan täällä Laukaa moottorimiesten kerhotilassa ja tämä on ihan uutuutta loistava tila. Voisitko kertoa tästä jotain? No joo, tämä on kyllä ihan semmoinen seuran ylpeyden aihe. Eli vuonna 2009 aloitettiin tekemään ja voi sanoa, että lähes 100% on talkoilla kasattu tämä rakennus. Eli aikanaan oli tavarat tuolla ympäri kyliä eri vuokratiloissa ja vähän hankalotti toimintaakin sitten, niin päätettiin, että jos saataisiin jotain aikaiseksi, sitten saatiin rakennettua kerhotila, pystytään pitämään kokouksia täällä näin ja säilyttämään tavaraa. Ja tämä on ihan hieno voimain ponnistus seuralta. Entäs noiden kokousten ja tavaran säilytyksen lisäksi, niin minkälaista toimintaa teillä sitten täällä on? No muun muassa kerhoiltoja talvella, vähän karting-autoja pystyy huoltamaan ja perehtymään niiden sielun elämään ja